jostakin syystä tai toisesta tänään sivussa. Michael Hartman on ollut puolestaan hakanneen selkeä ykkösmaalivahti tällä kaudella. Tämä mies. Vasili Tenissan tarjoaa laatupallon. Syksyn jälkeen matoa palloja elämään. Lähellä on jälleen Interin maali. Hirvoinen huuto. Kaufmann vastaan Hartman. Kaufmann lähtee liikkeelle. Ja siitä... Mutta onpa torjupallo vielä pelissä eikä mene! Ja vielä se pyörii. Voi että! Ja samalla ottelu päättyy. Ja sitten lopputulos on Honka 1, Haka 2. Mutta voi että! Ei ollut vastaavanlainen. Pallo maalille lentää. Ja kyllähän se lentää. Aiheellisia ja tässä tilanne uudelleen. Banaheen menijöitä on laatikko. Loistava keskitys. Tässä on paikka Michael Hartman. Samalla tulee myös vierasjoukkueelle 4 kulmapotku. Ensimmäiset taulut. Nostaa palloa boksiin. Sinne se tulee. Hartman nyrkkeilee. Tämä vaihtomme. Se on hyvä uutinen. No katsotaan nyt tämä, kun Hartman tulee ulos maaliltaan, liukuu. Se edelleenkin siellä. Wayne Mastokangas laittaa pallon boksiin ja sieltä tulee taustalta Kouvas. Potku tästä tilanteesta kuitenkin luvassa. Kouvas Vipenissa. Saveet keskittää. Hartmanilla on vaikeuksia, mutta viimaa. Siitä, että kyllä siellä pitää olla Hakakin hereillä. Hänninen, joka palaa tänään joukkueensa avauskokoonpano. Tässä on Sakari Tukiaisen paikka. Ja siinä on myös on tässä tämä Postelunen tähän mennessä vaarallisin maalipaikka. Pilkun paikkeelle. Ja hyvin oli tullut sinne Heikkilä, mutta Poppu ei ihan riittänyt. On vaara paikka ja hyvin ne... Kanji nähdäkseni hyppää. Kyllä. Ala antaa painetta siellä Michael Hartmanille, jonka... ...jotka tulevat kenties nousemaan maajoukkueeseen, kun se on sitten minuuteilla. Jälleen loistava maalintekopaikka, siihen tulee... Lingmanin keskitys, Hartman nyrkkeilee pallon boksin ulkopuolelle. Haka pystyy nyt pelaamaan. Täällä vielä nolla pelitilastossa merkintöä myöskään Michael Hartmanilla. Kun ensimmäinen kulmapotku. Sieltä lähtee kiertäinen keskitys, se tulee kohti Ivan Ostojitsia. Nyt joutuu Hartman torjunta töihin. Tässä vielä tuo edellinen tilanne uudestaan. Vaikeasta asennetta. Hyvin linjan välistä niskana. Jälleen tullaan. Hartman joutuu nyrkkeilemään. Halme. Jälkeen Freeberry. Hartman. Pelaa taitavasti. Ja... Kunnot laajalla säteellä. Furuholm KSV Benissan pienestä kulmasta Hartman torjuu. No, joukku onnistui vielä kolmatta maalia tekemään. Isi Joonas Häkkinen ja Jami Kyöstilä on sitten oikea puolustaja, kun Hartman joutuu tekemään. Ei ole. Tästä katsotaan tuo tilanne vielä, se keskityspallo sinne tulee ja vähän... Se menee sinne pallon perään, mutta Hartmanilla ei hätää tilanteessa ole. Kohta on, siellä on sekä Martin että Kanji, nyt tulee vielä Savage. Sitten juoksu kilpailuun, syöttö keskustaa, Lingman ottaa haltuunsa, ei pääseekö vielä ampumaan, on pääseekin. Mutta ei jatkuu. Lundgren keskeltä myös erinomainen tarjoulu. Paitsi että Lukas Povits pallo sinne laitaan. Veteli keskittää. Sinne se tulee Hartman nyrkkeilee. Ropsottaa ylempää. Carr. Ajaa pressin sen loppuun asti. Ainion reagoida kun Inter tulee. Liliu. Iskeekö tästä vielä? Lähtee syöttämään. Mastokangas taakse päin. Ja sieltä tulee laukauspallo. Kertaa kyllä Hakalla käy tuuri. Käy tuuri, koska Jairi hyvin siitä ampaisee. Missä olipa tee juoksut tähän tilanteeseen? Tainio. Hartman. Takaisin Hartmanille. Tainio.
Kärpänä ja Kyöstilä. Ademi, leikkaus keskustaan. Pelaa sinne boksiin Bilonok pienosta kulmasta, mutta astelee antamaan kulmapotkua. Tässä nähdään. Yksi vastaan yksi tilanteessa Jani Kyöstilä. Kaikki heittämällä ohi. Etutolppaa kohti menee. Pääsee puskemaan ja Michael Hartmanilta iso. Ojala. Ojala, loistava syöttö. Kouasivi meni sanaa, loistava torjunta. Ja sisäänpäin kiertää. Sen poimii Hartman. Emas Mensahilla oli riskit tavoin. Kauden päättyessä kasassa 7. Valdan nosto ja nyt tulee loistava juoksu sieltä takatolpalta, mutta loistava. Pallo tulee mainiosti, Rikke. Seuraavaan hyökkäykseen nyt olisi sitten keskityspaikkaa tarjolla. Arpanti joutuu siinä nyrkkeilemään. Väärään puuta tilanteessa urotekoja teki Jacob Bushib. Kerrotte tuon viime. Bushib ei ole tyytyväinen siihen, että kuinka kaukana joukkueen pelaajat tässä tilanteessa ovat. Kovasivi Benissan, lähteekö virittämään? Kyllä lähtee, ja se on ihan hyvän näköinen. Paikkoja parikin tuossa viikon takaisessa IFK-ottelussa, kun Pyyny pääsee laukkomaan. Anta kai. Matala pallo, hyvä pallo on tulossa, ohi Nike ei kuitenkaan sitä. Ojala. Pallo tulee. Hyökkäystä rakentamaan, ja nyt KuPS on selkeästi nostanut painetta. Kysellä jatkaa Hilska ja yhdeksännen kerran näiden joukkueiden kanssa pistejakoon. Siinä on Ropsin paikka, mutta tullaan iskemään. Dendeng harppaa kohti boksia. Syöttö kohti maalia. Ota hieno on Hartman. Rangaistuksen sisällä lähtee kohti päätyviivaa. Pääsee vielä keskittämään vasurilla, mutta hieman voimattu. Paivattiin Michael Hartman, joka siis täksi kaudeksi Valkeakoskelle saapui. Lauri Alamelki laukoo matalana, onpa hieno jatkoyritys siinä. Kauri siinä välissä pitkän aikaa ykkösessä, mutta silti kun Kouasivi Benissa keskittää Ruein. Toki tilanteen. Maalikotku Kyöstilälle. Ja Haka voittaa ja Hartman torjuu Kaufmannin rankkarin. Huh, huh. Olipa melkoinen peli tämä. Huh, huh.